they're supposed to speak Latvian, I think so. Labdien, ir noslēgusies valsts prezidenta valdes augļa tikšanās Somijas prezidentu Tarju Halonenu, dod vārdu valsts prezidentam Valdim Zālēm. Labdien, godājumie žurnālisti! Man ir patiesi prieks šodien redzēt Somijas prezidentu Halonenu šeit gan Rīgas pilī, gan Rīgā, gan Latvijā. Starp mūsu valstīm ir ļoti labas attiecības. Ne tikai starp mums kā prezidentiem, labas attiecības ir arī starp valdības vīriem, labas attiecības ir starp kultūras cilvēkiem, labas attiecības ir starp nevalstiskām organizācijām, un tā es varētu skaitīt vēl un vēl. Tomēr šī ir oficiāla vizīte, un mēs vispirms runājam par ekonomiku. Mēs runājam par ekonomiku, kas skar abas valstis, katra atsevišķi, un skaram jautājums par ekonomiku tieši mūsu apvalsts sadarbībā. 2009. gadā mūsu importa eksporta apjomi ievērojami kritās, un šīs dienas biznesa fórums būs varbūt tieši tas pagrieziena punkts, kad mēs sāksim atkal iet augšu. Un restruktūrizētas ir ne tikai valsts pārvaldes, veselības aprūpe un citas lietas, bet tas būtiskākais ir restruktūrizēt tieši mūsu valsts ekonomiku, mūsu ekonomisko sadarbību. To, kas ir nepieciešams tieši šodien, un kas būs nepieciešams rīt un parīt, lai ekonomikas ne tikai atkoptos, bet sāk arī arī attīstīties. Protams, mēs skaram Eiropas kopējos jautājumus par to, kā mēs redzam Eiropas ārējā dienesta veidošanos, kas mums šajā procesā apmierina, kas mums liekas par gausu, kas mums liekas arī svarīgs kā Eiropas kopējā politika pasaulē. Šī bija viena ļoti, ļoti konstruktīva tikšanās, un mums būs vēl daudz sarunas ar prezidentu Halonenu gan šodien, gan rīt. Un tas būs veltīts Somu tautai, Latvijas tautai. Paldies, vārds Somijas prezidentei. Lūdzu. First, I have to say in English that it's very easy that we can speak English to each other. It saves a lot of time. But now I turn to Finnish. I hope you have headphones. Minulla on suuri ilo olla jälleen Latviassa, Riigassa. Ja sanoin aamulla miehelleni lähtiessämme Helsingistä, että meidän täytyy nyt muistaa, että tämä on nyt virallinen valtiovierailu ja meidän pitää nyt käyttäytyä vähän juhlallisemmin kuin tavallista. Me tiedämme myöskin, että Latvian presidentti ja hänen puolisonsa on käynyt paljon Suomessa ja näin ollen meillä on luonnolliset, rakentavat, luottavaiset suhteet keskenämme. Mutta ei pelkästään, niin kuin presidentti sanoi, ei pelkästään meidän presidenttien välillä tai ministereiden välillä, vaan latvialaiset ja suomalaiset tapaavat toinen toisiaan enenevässä määrin. Meistä on tullut osa Itämeren yhteistä perhettä. Tämän vuoksi tietysti, mitä tapahtuu Latviassa, ei ole enää niin eksoottista Suomelle kuin pari vuosikymmentä sitten. Ja minä uskon, että meillä on tässä suhteessa vielä paljon tehtävää. Sanon hyvin avoimesti, että suomalaiset tietysti ovat käyneet monta kertaa enemmän Virossa, joka on meidän lähin naapurimme, vain 15 minuutin helikopterimatkan päässä. Mutta me olemme jo kovaa vauhtia tulossa tänne Latviaan. Suomalaiset yritykset ovat jo täällä. Pidän hyvin tärkeänä sitä, että me voimme iltapäivällä tässä vielä yhdessä vahvistaa uskoamme taloudellisesti parempaan tulevaisuuteen. Se on realistinen usko, mutta se ei tule ilman kovaa työtä. Lisäksi on hyvä, että me näimme kumppanuutemme paitsi Itämerellä, niin myöskin ja ennen kaikkea Euroopan unionissa, joka on nyt panemassa täytäntöön Lissabonin sopimusta. Ja sitten meillä on tietysti globaalit haasteet. Ilmastonmuutos, globalisaatio ja monet muut asiat, mutta uskon, että me löydämme sielläkin uusia alueita. Presidentti Zatrax jo kuvasi varsin hyvin meidän keskusteluja ja
voin näin ollen vain sanoa, että odotan vierailun jatkumista myöskin toisen päivän osalta hyvin lämpimästi, koska se tuo meille vielä lisää mahdollisuuksia kahdenväliseen vapaaseen keskusteluun. Paldies. Jautājumi. Latvijas neatkarīgā televīzija, lūdzu. Saku Vecka Selentē Ziņas. Man jautājums Halonenes kundzei. Ņemot vērā, ka Latvijā ir ekonomiskā krīze un ņemot vērā, kā valdība cenšas to pārvarēt, vai jūsuprāt tas ir iedragājis Latvijas reputāciju un vai Latvija jūsuprāt ir uzticams partneris? Taloudelliset kriisit ovat kaikille nyt arkipäivää. Siinä mielessä latvialaiset eivät ole muista poikkeavassa asemassa. Se, missä Latvia on tehnyt tässä kansainvälisessä taloudellisessa tilanteessa meihin hyvän vaikutuksen, on se, että te olette hyvin vakavasti ottaneet nämä haasteet ja te olette onnistuneet hallituksen ja eduskuntanne, parlamenttinne kanssa tekemään sellaista yhteistyötä, joka on vakuuttanut meitä, että näin varmaan tulee olemaan tulevaisuudessakin. Molemmissa maissa, sekä Suomessa että Latviassa, yritykset toimivat markkinatalouden ehdoilla. Ja siinä meillä tietysti on vakuuttamista, ei pelkästään Suomessa tai Latviassa, vaan myöskin koko EUn ja erityisesti euron alueella. Mutta uskon, että siinäkin pahin on jo takanapäin. Kaiken kaikkiaan siis te ette ole menettäneet mainittanne. Me tiedämme vaikeudet, mutta te olette käyttäytyneet hyvin vastuullisesti siinä ja uskon, että se tosiseikka, että suomalaiset yritykset ovat laajentaneet investointeja täällä nytkin, vaikka kauppavaihto on pienentynyt, niin kertoo siitä, että kyllä teillä on hyvä maine. Mutta me aina suomalaiset sanotaan, että teillä on hyvä maine nyt, mutta tehkää nyt työtä, että se on tulevaisuudessakin, niin mekin teemme. Ja uskon, että tämä vierailu vahvistaa sitä. Paldies. Nākošais jautājums Latvijas televīzija. Labdien, Latvijas televīzija Zana Penes, Halonens kundze. Man ir jautājums nedaudz personisks. Ar kādām sajūtām jūs lasāt un skatāties ziņas par British Petroleum traģēdiju Amerikā, ņemot vērā to, ka ir plāni par Nord Stream gāzes vadu izbūvi Baltijas jūrā? Jos aloitetaan ensinnäkin siitä, että mitä meidän pitää ottaa ympäristösuojelussa huomioon, niin siinä kaikilla on paljon oppimista. Me sanoimme heti aluksi, kun tuli tästä Nord Streamista kyse, niin me sanoimme, että se on osa eurooppalaista energiapolitiikkaa. Ja tietysti tällaisista meressä kulkevista kaasuputkista on aikaisempaa kokemusta ja kansainväliset asiantuntijat sanoivat, että se sinänsä voidaan suorittaa turvallisesti. Meillä ei ollut poliittisesti mitään kommentoitavaa asiassa. Me sanoimme, että meidän tavoitteena on eurooppalaiset yhteiset energiamarkkinat ja Venäjä on osa tätä, mutta että me vaadimme ehdottoman tiukasti tämän ympäristösuojelun huomioon ottamista. Mielenkiintoista oli tietysti havaita se, että monet muut maat olivat aluksi paljon tiukempia, mutta sitten minä antoivat luvan Venäjälle ja Venäjän Saksan yhteistyölle aikaisemmin kuin mitä me annoimme. Me olemme noudattaneet täysin omaa lainsäädäntöämme ja me tulemme seuraamaan myöskin sitten sen toteuttamista hyvin tarkasti. Mutta eurooppalaiset energiamarkkinat on paljon laajempi kysymys kuin tämä yksi kaasuputki. Ja minä toivon, että me voimme jatkaa yhteistyötä eurooppalaisten energiamarkkinoiden vahvistamiseksi, niiden avoimuuden lisäämiseksi, oikean kilpailun aikaansaamiseksi. Ja haluan sanoa tässä, vaikka ette sitä kysyneetkään, että hieno juttu, että Latvia on ottanut tässä suhteessa askeleita eteenpäin. Mitä tulee sitten tähän Meksikonlahden tilanteeseen, niin se on yksi osoitus tietysti siitä, että merenalaisissa työssä pitää olla ehdottoman varovainen ja tietysti minulle ei niinkään tule tämä kaasuputki nyt mieleen Euroopan puolelta, vaan tietysti se yhteistyö, mitä tehdään kaikkein pohjoisimmissa osissa Eurooppaa, eli missä ovat mukana venäläiset ja norjalaiset ja myöskin kansainväliset yhtiöt. Eli niissä olosuhteissa pitää lisätä ehdottomasti turvallisuutta.
kaikki tämä sitten sen päälle, että kyllä meidän pitää löytää näitä uusiutuvia energialähteitä ja tehdä työtä sen puolesta. Ja mä uskon, että Suomi ja Latvia voi tehdä aika paljon tässä uuden puhtaan teknologian puitteissa ja siinä myöskin tämän uusiutuvan energian, renewable energy puolella. Että tässä mielessä mä katson pikkusen ehkä vielä laajemmin kuin pelkästään tähän kaasuputkeen, joka nyt on toteuttamisvaiheessa. Vārds Helsingin Sanomat, lūdzu. Kysymys molemmille presidenteille verotuksesta. Latvialle on IMF muun muassa suositellut siirtymistä progressiiviseen verotukseen. Ja täällä on ollut ongelmana, että pitäisi myös köyhempiin kiinnittää enemmän huomiota kriisiaikana. Mikä Latvian presidentin mielipide verotusjärjestelmästä on? Tukeeko se riittävästi huonompituloisia ja Latvian köyhiä? Suomen presidentiltä, mikä Suomen kokemus olisi tässä asiassa? Protams, presidents nav tas, kas nosaka nodokļu sistēmu Latvijas valstī, to nosaka parlaments. Un par progresīvu ienākumu nodokli ir bijušas diskusijas šī gada sākumā, un tomēr atbalsts progresīviem nodokļiem, ienākumu iedzīvotāju nodokļiem nebija tik liels, lai viņu ieviestu, ja tas skāra tikai nelielu daļu no Latvijas iedzīvotājiem. Bet, ja jūs jautājat manas domas, tad es katrā ziņā esmu par progresīvu nekustamā īpašuma nodokli, jo tas tieši vairāk noņemtu slogu no maznodrošinātiem cilvēkiem un liktu tiem, kam ir vairāk naudas un kam ir lielāka bagātība, maksāt valsts budžetā vairāk. Minun kokemukseni verotuspolitiikasta, mä en ole varsinaisesti finanssiministeri ollut, mutta kuitenkin yli 10 vuotta Suomen eri hallituksissa ministerinä ja yli 20 vuotta eduskunnassa, niin on se, että yhteiskunta tarvitsee tuloja voidakseen pitää huolta kansasta ja luodakseen yrityksille toimintamahdollisuuksia. Tulovero on ollut meillä yksi niitä, että me ollaan käytetty vähemmän omaisuusveroa ja me pohdimme juuri tätä suhdetta nyt tällä hetkellä. Progressiivinen verotus on kaikkien hyväksymä, mutta kysymys on vain sen sisällä tapahtuvasta säätelystä, että millä tavoin näitä niin kuin sanoisiko yksityiskohtia käsitellään, että mikä on niin kuin semmoinen kohtuullinen ylimäärä ja minkälaisia vähennyksiä tai perusvähennyksiä voidaan tehdä. Tällä hetkellä keskustelu käy kyllä paljon enemmän sen suhteessa meille, että voidaanko me lisätä sellaisia kulutusveroja, jotka samalla vaikuttaisivat myönteisesti ympäristöpolitiikassa. Koska siis pelkkä kulutusveron lisääminen, niin se ei ole kovin demokraattinen siltä kannalta, että siinä köyhä ja rikas maksaa niin kuin yhtä paljon. Mutta kaiken kaikkiaan niin varmaan olisi mielenkiintoista latvialaistenkin tutustua pohjoismaiseen verotuskäytäntöihin, jotka maineestaan huolimatta eivät ole niin raskaasti verotettuja kuin on sanottu, joka antaa sitten niiden tuloksien kannalta niin paremman iskukyvyn kansainvälisillä markkinoilla, kun pitää sijoittaa koulutukseen, terveydenhuoltoon, sosiaalipolitiikkaan, ympäristönsuojeluun ja muihin tämmöisiin. Tässä mielessä varmaan ministerillä voisi olla ihan mielenkiintoisia keskusteluja. Pēdējais jautājums Helsingin Sanomat, lūdzu. Latvia on nyt esitetty usein hyvänä esimerkkinä Kreikalle, että on onnistuttu budjettikurissa, mutta samaan aikaan Latviassa on työttömyys noussut hyvin korkealle ja köyhien määrä on lisääntynyt ja ihmisten usko valtioinstituutioihin, muun muassa parlamentti on ihan pohjalukemissa. Mikä on se hyvä malli? Mikä on se myönteinen siinä Latvian mallissa, mitä Kreikan pitäisi noudattaa? Ja mēs vērtējam bagātību pēc radošuma, pēc tautas radošuma, pēc tautas strādīguma un pēc tautas mīlestības pret savu zemi, tad Latvijā dzīvo bagāta tauta. Ja mēs vērtējam patieso labklājības stāvokli, tad būtu nekorekti salīdzināt Latviju ar Grieķiju, jo Grieķija daudz ilgāku laiku ir kā Latvija. Eiropas Savienības dalību valsts ir saņēmusi Eiropas Savienības atbilst savai attīstībai un ir sasniegusi tik, cik pat ir spējusi sasniegt. Kur būtu jāņem piemērs to, cik disciplinēta bija
lai gan Latvijas valdība, gan Latvijas iedzīvotāji, lai krīzes brīdī vadītu savu valsti. Jo valsts ir jāvada arī grūtos apstākļos un kritiskos apstākļos. Un šajos pēdējos, jau gandrīz 2 gados, mums tas ir izdevies. Tāpēc, ka cilvēki spēja saprast valdības lēmumus pat grūtos, lai arī cik grūti tas bija saprast sākumā, un sajust varbūt arī pirmos asmeņus, kad arī bezdarbs, tas būtu cik liels Latvijā. Pirmo reizi ir pēdējos 2 mēnešos samazinājies. Kaut nedaudz, bet ir samazinājies. Tad faktiski Latvija pēc dažiem gadiem varētu būt veiksmes stāsts par to, kā vadīt savu valsti grūtos un kritiskos ekonomiskos apstākļos. Paldies liels, preses konferenci ir noslēgusies. Mä haluaisin vielä sanoa, että tässä on aina kiva vähän olla protokollalle niin kuin tottelematon. Sanon vain sen, että kyllä koko Euroopan unionissa niin on hyvä niin kuin muistaa se, että ei voi syödä enempää kuin tienaa. Eli että ei voi käyttää enempää kuin mitä on niin kuin varoja ja säästää pitää hyvinä aikoina, jotta rahaa sitten kun on huonot ajat. Ja tässä suhteessa ei Kreikka ole mitenkään niin kuin ainutlaatuinen huononakaan esimerkkinä. Siellä oli huonointa se, että siellä oli väärennetty tilastotietoja ja ollut tällaista niin kuin epärehellisyyttä, mutta tiettyä löysyyttä ja tiettyä niin kuin tämmöistä huolimattomuutta on ollut yhtä hyvin isoissa kuin pienissä maissa. Ja juuri sen vuoksi niin komission pitäisi nyt ottaa tässä suhteessa isännän ote ja sanoa, että ei riitä, että lupaa, pitää tehdä myös niin kuin on luvannut. Ja varmasti Latvia ja monet uudet maat on tässä suhteessa olleet niin kuin nopeammin heti alusta alkaen tällaiseen itsekontrolliin tottuneita. Mutta se koskee meitä kaikkia ja tässä mielessä niin mä aina sanon, että kreikkalaiset yrittää nyt tosissaan, että autetaan myöskin Kreikkaa. Paldies, prezidenta kundzei. Paldies, preses konferenci ir noslēgusies.